Tässä on poikkeussääntöön tuote. Mulla on aina tapana sanoa, että älä käytä tuuhettavia pesutuotteita, jos sul on käsitellyt hiukset, esimerkiksi värjätyt, vaalennetut, permanentti tai muuta vastaavaa, koska melkein aina tuuheuttava shampoo ja hoitoaine kuivattaa sun hiuksia. Mutta sain tämän tuotteen kokeiluun. Tämä on siis ruotsalainen tuotesarja nimeltä 9 Yards ja tuuheuttava, mikä pitäisi olla myös, jos on esimerkiksi vaalennetut tai värjätyt hiukset. Mullahan tuotti enemmän ongelmia löytää hius, joka ei niin kuin rasvotu tästä, koska tää on niin äärettömän hoitava, että jos sulla on semmoset tosi hennot hiukset, mihin yleensä tuuhettavia tuotteita tarvitaan, niin tää on niin kuin liikaa. Esimerkiksi mun hiuksille tää on liian hoitava, ja on superharvinaista, kun puhutaan tuuheuttavasta tuotteesta. Sitten jos sulla on hennot hiukset ja niitä on paljon, tiedätkö semmoset niinku suorat, hennot, okei, voi olla myös laineikkaat, mutta hennot, mutta sitten sitä on tosi paljon, että se on tosi raskas ja laskeutuu alas tosi littanaksi, niin this is your product. Tää on silloin tosi hyvä, koska tää ei ole kuitenkaan niinku rasvottava, jos sulla on semmonen hiuslaatu. Tää on ainoastaan rasvottava silloin, kun sulla on vähemmän niitä hiuksia. Niin nyt mä voin enää sanoa, että älä käytä tuuhettavaa tuotetta, koska näitä sä voit oikeasti käyttää.